tehdään Jassun kanssa pelihaaste. Mä ja Emma tosiaan testataan Galaxin sovelluksesta löytyviä pelejä. Tänne on dropannut kaiken maailman uusia siistejä juttuja ja sä voit ladata tän myös sun omasta sovelluskaupasta ihan ilmaiseksi. Eikö vaan aloita? Mm-hmm. Me pelataan täältä. Ota gorilla kiinni. Okei, tästä tulee gorilla. Aaaa! Mä ihmettä. Mikä tän idea on? Musta tuntuu, että mä ehkä just hävisin. Tuntuu, että se kuuluu vaan niinku... Okei, jokaisesta kiinniotosta saa siis yhden pisteen. Mä hakkaan sitä kori. Älä hakkaa sitä. Ota se kiinni. Voitko lentää suoraan? Okay. Jos se niinku liittaan. Ei. Mietin sillä listalla jollain oli joku 25. Ai ykkösenä. Ei kun tuota viimeisenä. Et pitää saada ainakin sen. Okei, tää oli siis selkeästi tosi tunteita herättävä peli. Että tätähän voi siis harjoitella ja hakata vielä kotona lisää, et ehkä sitten niinku pääsee tonne listalle. Mutta me siirrytään nyt tässä vaiheessa Galaxin pallon peliin, koska me mennään nyt katsomaan Galaxin palloa ja se alkaa ihan justiin se, joten let's go sinne sohvalle. Meidän pitää olla. Mennään sohvalle. Nopeita! Nyt kun tää alkaa? Musta tuntuu, että nyt on. Joo, koska tää on intro. Mun nimi on Ella. Ja tänään selvitetään, mikä joukkue on vuoden jalkapallon joukkue. Se joukkue, joka tekee minuutin aikana eniten seinäsyöttöjä, voittaa. Tiedätkö, mikä meiltä puuttuu tästä? No. Jokut poppait. Nyt tuli aikana. Seinäsyöttöä ja Epsi 3. Oho! Nää dominoin. Tarkoituksena on tehdä mahdollisimman monta maalia 45 sekunnin aikana. Ai. Onks tässä niinku pelkästään jalkapallolajeja? Finaalissahan on se, että on yksi futisjoukkue, yksi korisjoukkue, yksi lenttisjoukkue ja yksi sählyjoukkue. Joo. Nyt ne niinku karsii tästä, että kuka menee niinku edustajansa tätä jalkapallojuttua. Yleensä kun mä katson urheilua, mä en oo parasta seuraa, koska mä oon silleen, että nyt hiljaa, nyt katsotaan ja nyt kuunnella. Mä oon kuunnellut se selostaa. Mä huudan. No, mäkin siis huudan sitten, kun tulee tilanne. Ja mä oon just se, joka on silleen, Toi kun se ei edes näytä siltä, että niitä sattuu. No mä rupesin varmaan kiinni, jos mä olis palloa johonkin tolleen. Oi. Sieltä lähtee. Ja on maali siellä. Tässä on enää 10 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja se on siinä. Kiitos sulle, kun olit tänään mukana. Ja hei, muista pelata Galaxin Lives-peliä. Olet mukana pelissä. Kuka voittaa jalkapalloottelun varsinaisella peliajalla? No, eniten maaleja tehnyt joukkue. Ai niin, tässä varmaan kannattaa olla kans niinku nopea. Niin. Sinä sait 567 pistettä. Miksi jalkapallossa kutsutaan loukkaantumisen teeskentelyä? Filmaamiksi. Mä se filmaamme! Mut onks meillä nyt yhteensä 1494? Mistä sä selluit? Tuolta ylhäältä! Eli just ei päästy tuohon taululle. Millain kenttä pelaa saa koskea pallon käsiin? Sivurajahetus. Okei! Kiva tietää! Joo, kai se nyt on sivurajalta. On se. On. Mut kun siinä oli myös se ei koskaan vaihtoehto, mutta kyllä, siis kyllähän kenttäpelaaja saa joskus koskea käsin, ei se voi olla se. Me ollaan taas niinku just, mä haluan päästä tuolle top 10 listalle. Ei olisi pitänyt jäädä lukemaan sitä ekaa kysymystä niin pitkäksi aikaa. Mä en tajunnut, että tässä on nopeus myös valttia. Missä jalkapalloturnauksessa miesten joukkopalloturnauksessa EM-kisossa? Miks mä painoin EM? Ei, mut onks se EM? Se oli EM-kisoissa kuule. Hei, me ollaan listalla, me ollaan siellä 9. Kuinka monta sääntöä jalkapallossa on yhteensä? En minä tiedä! Oho, se oli 17! Oikein. Miksi kutsutaan sääntöä, jonka mukaan jatkoa voittaa ensimmäinen? Eka maalin sääntö. Teikö, kun mä rupean lukemaan tätä kysymystä, mä silleen, miksi kutsutaan sääntöä, kun sääntöä, kun sääntöä, kun sääntöä? Me oltiin Tokia! Oh, jee, ja se oli oikein, katko! Mä oltiin niin lähellä, että mä oltiin voitettu, mä oltiin niin lähellä. No hei, me ollaan kakkosia. Hopea ei oo häpeä. No me ei ihan voitettu sitä palloa. Me päästiin kakkoseksi. Mutta se on Jassu ihan hyvää! Sitten me pelataan täältä gorillan kuutioa. Mitä tässä pitää tehdä? Pudota. Näytä ohje! No niin hei, tää oli tosi hyvä. Tuhoa kaikki kuutiot. Käytä mahdollisimman vähän palloja. Pudota.
Ei se osunut siihen. Mun osaaminen ei riitä tähän peliin. Mut toi on niinku aluksi toi on tosi hyvä, kun sieltä menee sikamoto kuutio rikki, mut sit siihen jää noin kaksi. Tosta. Okei, vielä? Joo. Kyllä meidän tähän yksi taso on pakko päästä. Kyllä tätä kato sitten, kun tätä on hetken pelannut, niin kyllä tätä niinku alkaa hiffaa. Okei, no niin nyt mä tarviin nää silleen päällekkäin. Sä sait ekan tason. Jees, ja pallo jäi kaksi. Tää on ihan hyvä, nyt meillä on monta palloa. Oho! Nyt oho. Näyttää hienolta. Noin. Nice. Ei! Näitä kaikkia Galaxin pelejä voi siis tosiaan vielä testailla ja sitten koittaa päästä tonne listoille. Mä nyt ainakin meinaan hakata näitä tän koko loppuajan silleen, että mä päädyin sinne listoille. Sori, mä en pystyis kattoon tonne, kun me ollaan pelaa koko ajan. No niin, joo. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!